Mulla on uudet kuulokkeet, mun entisestä hajos, siitä jo hetki. Ja musta tuntuu, että kohta mulla pitäisi olla uusi tietokonekin, kun pelannut World of Tanks ja pelasin äsken ja eilen. Niin tähän kämppään tulee joku niinku palaneen haju. Eli videota ei ole tullut oikeastaan siihen siitä syystä, että mä en ole nyt jaksanut. Mä kävin tänään ajaa ekaa kertaa varmaan 2 viikkoa. Ja mulla on muutto tulossa. Tuolla on muuttolaatikko sen takia. Ja tuolla on kameran toinen akku latauksessa. Koska 2 akkua oli täysin dead, koska mä en ole käyttänyt tuota kameraa vissiin 2 kuukauteen. Tänään tosiaan kävi uudella kämpällä. Oli vähän niin, se tuntui niin tutulta, mutta samalla se kävelet sinne se oma avaimen kanssa silleen. Hehe, hehe, tänne mä muutan sinne, anteeksi. Mä oon siis asunut tässä jo yli 3 vuotta tässä samassa. Ja se on ihan erilainen sen kämppä, mutta odotan innolla sinne pääsyä. Ja tietysti tehdään sitten vähän video sieltäkin, että millainen se on. Ja varmaan tästäkin vähän sitten, että millaisesta on muutettu, minkälaiseen. Mä tein tosiaan sen asuntoesittelyn silloin 3 vuotta sitten, mutta se on vähän vanhentunut jo. Vanki kulkee hyvin, jos sitä joku kyselee, ja mä oon tehnyt vähän mun projekteja, vähän mitä sattuu. Pelimoottoria, sinne nyt meni Skybox ihan. Sitten vähän muita elektroniikkaprojekteja jotain. Itse asiassa jos sinne uuteen kämppään se olisi jotkut kivat ledit, kun mulla ledinauha aukeaa vähän. Tätä on noin pois ja tarkistettavina ei oo mitään. Varmaan kun mä oon ollut niin epäaktiivinen, niin tän sä voit tehdä, kun sä oot datanomi. Mitäs täällä on sitten? 100 slike. Yes. Siinä oli 103. Eli, no joo. Ja ok. Kahvalämmittimet on toiminut ihan jees. Kaasun puolesta en oo vaan ihan varma, toimiiko se, koska mä en sitä ikinä testannut. Mä en oo siitä ihan 100 varma. Pitäis katsoa se vielä. Mutta mä oletan, että se toimii. Tai sit se vaan sinne on lämpökapasiteettia yhtään ja se ei oo ihan tarpeeksi tehokas, että sitä huomais kunnolla. Mut kyllä se mun mielestä ehkä vähän lämpenee. 2 tonnia. Hei, joo. Paitsi että se oli mun veli. Mulla on nää muuttojutut täällä, niin mulla on kaikki laatikot täällä. Mut on se vaan, kun nääkin korkit menee rikki. Mulla on siis 4. menossa jo. Tästä irtos tää sokka, mikä pitää sen tässä, ja tää on ihan mutkallaan näkyy. Tätä ei saa enää auki. Aja oikeesti mankilla täysikäinen hiiri. Mä ajan. Tai siis mä oletan, että sä et kuitenkaan tarkoittanut sitä, että mun pitäis ajaa sillä, mutta mä ajan nyt sillä. Koska mä oon miettinyt siis autoa hyvin pitkään, mutta mä oon vieläkin siinä tuloksessa, että ei. Vakiomankin äänet on ihan hyvät. Siis ne on yllättävän hyvät. Et pitemmällä matkalla mä en mitään teharia jaksaisi kuunnella. Kun se toikin on jo niinku siedettävän kova ääninen. Et pitemmän päälle se alkaa käydä hermoille. Se mun puolesta se saisi olla ehkä ihan pikkasen. Niinku sanotaan äänen ei tarvis muuttua, jos olisi pikkasen hiljaisempi. Ei se väärä oo mopo, paha sanoa, kun itellä on tuolla äsken mopo. 2T on nelaria parempi, mutta tämä on minun mielipide. Et ottaako 2 tahissa sit sen. Miksi madalat ääntä? Mä en madala ääntä. Ainoa, milloin mä saatan madaltaa ääntä, ja tää tulee vaan sivuvaikutuksena, on se, että jos mä koitan vähentää taustaääniä, tai niin kun jotain semmoista suhinaa taustalla, niin silloin saattaa vähän vaikuttaa, mutta mä yritän pitää sen mahdollisimman samana. Paljon mankilla ajettu? Mankilla on ajettu melkein 10 000 kohta. Todennäköisesti 10 000, jos laskee kaikki ne kilometrit, mitä siihen mittariin ei ole kertynyt, koska se jonkun aikaa siinä oli, että se ei toiminut, kun se oli se mittarin pyörittäjä, se lovi juttu, mikä menee näin. Se oli vääntynyt tälleen, niin se ei ottanut ollenkaan siihen. Niin
se sit korjattiin, mut siihen pari 300 varmaan jäi. Et sanotaan näitä 10 tonnia. Ja jos joku miettii sitä, niin kaasarilla ajettiin pari kilometriä päälle 6 tonnia ja ruiskulla ollut loput. Tuli tässä lähiaikoina sellainen video, missä oli ehkä toi sama manki jossain ojassa rikkoutuneena. Tuskin oli sama, varsinkin se oli lähiaikoina, mutta se voi olla vanha, mutta mä en ole ainakaan nähnyt eikä. Pitäisikö ostaa kunnon manki eikä mitään ruiskupaskaa? Ruisko ei vaikuttanut tossa kohti tohon mitenkään. Eli se oli vaan toi moottori ja no hän päätti nyt hajota. Ei mua haittaa. Musta tuntuu, että mun saattaa olla toi nykyinenkin moottori rikki. Siellä vetoakselin kohdalla, mä en tiedä mitä siellä on tapahtunut, mutta se on ruvennut pitää semmoista outoa ääntä. Mun pitää katsoa paremmin, mä en nyt uskalla sanoa mitään. Mutta kumminkin. Ja tämmöset kommentit voi jättää suoraan pois. Mä en tiedä miksi tää on mennyt filteristä, tai miksi tää on mennyt filteristä läpi. Varsinkin kun ei osata yhdyssanoja. En usko, että YouTube on sulle mikään hyvä idea. En mä kannata kiusaamista sua kohtaan, mutta en usko, että se tulee loppumaan. Sä oot tyypiltä vaan sellainen, että se on helppo kiusata. Jos mä olisin sinä, niin lopettaisin YouTube-uran ja laittaisin voimani koulun käyntiin. Toisaalta sit kun koulua ei oo, niin sit. En mä tiedä. Mä oon miettinyt vähän sitä, että tekis vähän muutakin. Tai nythän mä tein muuta hetken jo, mutta no, saas nähdä. Katsoa miten tää menee, et eikä se. Kyllä se niinku mikä oli viime vuotinen, mikä alkoi niinku viime syksynä, niin se on tippunut nyt pikkuhiljaa pois, mut on siitä silti niitä mielensä pahoittajia olemassa. Mä sanon sen, että ei tarvii katsoa mun videoita, jos ei oikeesti halua. Tietysti jotkut haluaa vaan sen takia, että ne pääsee kommentoimaan jotain paskaa sinne, niin ok, mutta no ei se ole enää niin paha kuin mitä se oli. Ja toivottavasti menis vaan samaan suuntaan, että mulla on kuule Jessica Järni ihan omaa kokemusta tästä asiasta. Ruisko vetää huomattavasti paremmin. Ainakin talvella kuin kesällä. Mä en tiedä mikä siinä on. Varmaan kun siellä on se lämpötilasensori, niin se varmaan jotenkin vaikuttaa asiaa, en tiedä. Mut se tuntuu, että se vetää paremmin talvella. Lauri on hieman myöhässä, mutta kiitos Lauri. Pistä eristi tangon ja lämmitin elementtien väliin tuolla, missä se tangon lämmitys vie niin paljon energiaa hukkaan. Se vie paljon energiaa hukkaan, mä tiedän. Mut toi on hyvin hankala saada sinne enää mitään alle. Koska me ei meinannut saada noita tuppeakaan paikalle. Ja siellä on, siis noista tuli 2 miljää lisää. Et mä en tiedä, mikä materiaali olisi semmonen sopiva sinne. Mikä on ohut ja eristää lämpöä tosi hyvin. No siellä on oltu taas fiksuja. Mikä homma? Nettipoliisi. Mitä ajoin noilla jarruilla 133 h, kun oli 150 cc maankin. No siis, mä en itse ajais paljon 70 lujempaa mankilla, ainakaan niinku noilla vakiorenkailla, vakiovanteilla sun muilla, koska se alkaa, mä en tiedä onks 8-reikä sille jotenkin eri, mut noi ainakin vispaa jo yllättävän paljon. Ne on tietysti, kun ne on 10 000 ajetut. Ja renkaatkin on vissiin ainakin 8 tonnia. Noin kesärenkaat. Sillä voi tietysti olla jotain vaikutusta. Mutta iteen lähtis. Eikä siinä. Me nähdään ensi videon parissa, kun on näitä kommentteja nyt taas katsottu ja fitit palata taas tähän normaaliin aikaan. Niin. Eikä siinä. Nähdään ensi videon parissa, se olisi moi. Sitten ei puhuta siitä, mitä tuolla järkkärille kävi.